Tervetuloa Mänttä-Vilppulan keskustan etätupailtaan. Meillä on kuntavaaleissa listalla Mänttä-Vilppulassa 13 ehdokasta, joilla on monipuolinen kokemus kaupunkimme elinkeinoelämästä. Ilman yrityksiä ei olisi kaupunkiakaan. Yritykset työllistävät ja tuovat verotuloja, joilla palvelumme kustannetaan. Lasken, että ehdokkaistamme lähes jokaisella on omakohtaisia kokemuksia yrittämisestä. Joko he itse tai vähintään puoliso on toiminut ja toimii tällä hetkellä yrittäjänä. Useimmiten kyseessä on juurikin yksinyrittäjä, joita Suomen yrittäjistä on yli puolet. Tämän parempaa kokonaistuntemusta kaupungista tuskin pystyy edes haaveilemaan, etenkin kun joukko koostuu eri puolilla kaupunkiamme asuvista. On naisia ja miehiä, nuoruutta ja kokemusta. Mutta annetaan ehdokkaiden itsensä esitellä lyhyesti, keitä tällä kertaa mukana on. Anna-Liisa. Kiitoksia. Minä olen siis Anna-Liisa Liettyä. Asun tuolla Mänttä-Vilppulan kolhossa Pohjois-Lahdelta, olen kotoisin. Ja yrittäjätaivaltakin on tosiaan takana. Takana on ollut tuolla teollisuusyrityksessä mukana ja sitten ihan yksin yrittäjänä, mutta nyt on tuolla niin sanotusti virkamiesuralla, eli maaseutuhallinnon tehtävä. Eli tätä elinvoimaa ja elinvoimaisuutta tietysti tarkastellut sitä myötä niin kuin aika monelta kannalta. Ja myös sitten tämä yhdistysten puoli tulee täältä mun leader-tehtävien kautta, eli maaseudun kehittämisen näkökulmista. Kiitoksia. Ja sitten Janne. Terve vaan, Peltola Janne. Tosiaan Yläkolkista, Mänttä-Vilppulan Pohjois-Lahden Yläkolkista siellä vaikutan. Ja tosiaan kun tämä yrittäjyys on teemana tässä nyt tänään, niin kyllä itselläkin on maatilayritystä pyöritän. Ja sitten mulla on IT-yritys, mitä myöskin tässä pyörittelen, vaikka olenkin virkamiesuralla myös itsekin näin niin kuin päätökseni, mutta tosiaan kyllä sitä yrittäjyyttäkin on tässä tullut aika kauan tehty, että jonkunnäköinen kosketuspinta löytyy sinnekin alaan. Kiitoksia. Sitten meillä on Jari. Joo, morjesta vaan, Haapasen Jari ja Kolhosta. Ja itse olen toiminut kiinteistöalalla yli 30 vuotta, en ole ollut yrittäjä, mutta rouva täällä kotona on yksin yrittäjä ja näitä asioita kyllä käsitellään meillä päivittäin ja viikoittain. Ja yrittäjät on tosi tärkeitä ihan jokaiselle paikkakunnalle ja niin myös Mänttä-Vilppulalla. Kyllä. Ja sitten meillä on vielä Artsi. Joo, tervehdys, Pirttilahden Arto. Ja työhistoria on ollut kuntien elinkeinotoimessa ja maataloustoimessa ja sitten olin tuossa 8 kunnan yhteistyöelimen Ylä-Pirkanmaan seutumisen toimarinakin. Ja sielläkin useissa kehittämishankkeissa mukana ja tehtiin muun muassa, oltiin luomassa tuota Anna-Liisan mainitsemaa toimintaryhmääkin silloin Tuulentien Harri ja sitten Kolhisen Juhan kanssa nostettiin pystyyn. Eli tavallaan niihin eri järjestelmien, rahoitusjärjestelmien mukana, mutta kyllä se on ollut hyvin antoisaa olla tekemässä itse niitä yrityshankkeita eri yrittäjien kanssa. Itselläkin yritystoiminta oli maa- ja metsätalousyrittäjiä ja rouva on kanssa yksin yrittäjä näköjään tuolla, näköjään kettu on tuolla heti korvan takana, että ei tekee niitä. Kyllä, eli vankka kokemus löytyy jokaiselta mukana olijalta. Mänttä-Vilppulan keskustan tavoitteena on monipuolisesti elinvoimainen, monipaikkainen ja mahdollistava Mänttä-Vilppula, joka antaa meille arjen turvaa. Meiltä on saanut kysyä ennakkoon kysymyksiä, jotka liittyvät osin näihin teemoihin. Ja tänään meillä on tämä monipuolisesti elinvoimainen Mänttä-Vilppula teemana. Ensimmäisenä kysytään, että mistä elinvoima mielestäsi koostuu tai miten sitä voitaisiin parantaa? Kuka haluaa aloittaa tällä kertaa? Artsi. Joo, tuo rohkea rokan syö, kukaan halunnut aloittaa. Vitsi. Joo, elinvoima, se on monesta tekijästä kiinni. Sehän on siis tosi tärkeää, että me saadaan
saadaan yritystoiminta pyörimään, me saadaan työllisyys toimimaan ja varsinkin yksinyrittäjänkin rooli on tosi tärkeä meidän niin kuin tässä koko paletissa. Eli sen elinvoima, mä näin sen siten, että minkälainen yritysympäristö me voidaan antaa kaupungin kautta ja eri toimijoiden kautta ja niin sanotusti yritysten yhteistyötoiminta, kuinka se toimii. Ja siinä on elementteinä tietenkin sitten investointimahdollisuudet, luvitukset, työvoiman saatavuus, että siihen sitten yrityksiä saadaan tänne. Ja kyllä se elinvoiman ylläpito, se vaatii myös sitä pitovoimaa, eli millä tavalla me näihin elementteihin sitten suhtaudutaan myös kaupungin puolelta. Kyllä. Ansku. Kiitoksia. Arto avasi oikeastaan sen, mikä varmaan tämä elinvoiman ydin on, mutta itse mä näen tietyllä lailla, että siihen kuuluu myös näitä yhteisöjä, kaikki se järjestötoiminta, vapaaehtoistyö, millä niin kuin luodaan tänne kylille ja ympäristöön sitä toimintaa, niin se nivoutuu aika olennaisesti myös tähän yrityksiin ja työpaikkoihin ja koko kuntaan, mikä lisää sitä viihtyvyyttä meillä ja varmaan sitä kuntalaistenkin uskoa siihen elinvoimaan ja sen kehittämiseen. Ja tämä yhteistyö oli tosi hyvä, että nousi tässä esille. Sitä me tarvitaan niin kuin tämän elinvoiman kehittämisessäkin näiden kaikkien toimijoiden, jotka siihen pystyy vaikuttamaan tai on siinä niin kuin mukana elinvoiman kehittämisessä. Niin tämä yhteistyö me tarvitaan kyllä paljon enemmän. Kyllä. Jari. Joo, hyvä avaus Artsilta ja hyvä jatko Anna-Liisalta. Jos mietitään nyt Mänttä-Vilppulaa, niin tämähän on kuitenkin ollut voimakkaasti puu- ja metsäteollisuusvaltainen teollisuustaajama ja siihen sitten on liittynyt nämä agraarihommat vielä. Ja maailma kun on mennyt eteenpäin, niin muutoskyky on yksi. Ja vetovoimainen ympäristö meillä onkin, mutta muutoskyky on yksi tärkeä ja sitten se työvoiman saaminen ja osaaminen täällä, että se kohtaa nämä yritykset, mitkä on täällä paikallisesti. Se, että vaikka tänne tulisi kuinka paljon uusia yrityksiä, jos meillä ei ole tarjota myöskin sitä osaavaa työvoimaa tai me ei pystytä sitä tänne hankkimaan, niin se ei ole silloin se ratkaisu. Tai ainakaan oikea ratkaisu, että muutoskyky kuitenkin meidän pitäisi pystyä huomioimaan tässä ja meillä on tapahtumassa tietenkin se, että valtuusta tulee uusi ja varmaan uusia näkemyksiä, innovatiivisuutta, mutta meillä tulee uutta tai uusi kaupunginjohtaja ja myöskin hänen esikuntansa uutta. Että toivotaan, että sieltä tulee paljon uusia näkemyksiä ja saadaan innovatiivisuutta myöskin sitä kautta. Kyllä. Ja oliko Jannella täydennettävää vielä? Joo, kiitos. No ei hirveästi täydennettävää, kyllähän tuossa aika hyvin taktisesti ja noin muiden vetää pankin tyhjäksi, niin ei tarvitse hirveästi itse nyt tähän miettiä, mutta näinhän se on siis, mä näen sen nimenomaan elinvoiman kunnan näkökulmasta, että se on se koko elinkaari ikään kuin, niin kuin ihmisellä ja muilla, mistä se tämä elinvoima sitten niin kuin koostuu ja millä sieltä ponnistetaan, eli pitäisi kunnan näkökulmasta mahdollistaa nimenomaan työssäkäynti, yrittäjyys, ja nämä, jotka niin kun se töiden tekeminen hän sen elinvoiman kulmakivi on, niin sen mahdollistaminen pitäisi olla sitten se kunnan tehtävä, että mahdollistetaan ihmiset, että ne pääsee käymään töissä ja että on niitä työpaikkoja. Mutta se tosiaan, mikä vielä lisäksi, niin tämä koulutus ja nämä oppimismahdollisuudet, niin on kyllä yksi iso osa sitä elinvoimaa, että saadaan pidettyä täällä laadukasta koulutusta nimenomaan vastaamaan sit niihin työvoiman tarpeisiin. Et työpaikkoja ja koulupaikkoja ja hoitopaikkoja ja näitähän se vaatii. Ja nimenomaan sen sitten, että saa asua missä haluaa ja silti pystyy työskentelemään ja opiskelemaan ja elämään niin kuin haluaa, niin se on se elinvoiman henkinen puoli tosi tärkeä. Kyllä. Elinvoima on kooste kyllä monesta eri asiasta. Sitten otettiin tuolta Taidekaupungin kuntapolitiikka Facebook-sivulta erittäin hyvä kysymys, joka oli
esitetty kaikille ehdokkaille siellä. Eli kerro yksi konkreettinen toimenpide, joka houkuttelisi uusia asukkaita ja yrityksiä kaupunkiimme. Janne. Joo, voisin aloittaakin. Muistaakseni vastasin siellä somessakin suunnilleen samalla lailla, niin pidetään linja kunnossa. Eli se yksi konkreettinen toimenpide kyllä mun mielestä ehdottomasti on se kaavoituksen ja rakentamisen helpottaminen ja mahdollistaminen. Eli tehdään siitä tänne rakentamisesta niin yksityisille ja yrityksillekin nimenomaan niin, että autetaan ja mahdollistetaan eikä yritetä estää ja blokkailla, vaan yritetään etsiä niitä ratkaisuja yhdessä niiden ihmisten kanssa, eikä ettei tule sellaista byrokratian kankeuden kuvaa, vaan nimenomaan mahdollisimman joustavia ja ongelmanratkaisevia ajatuksia pitäisi olla siinä nimenomaan rakennuspuolella. Kyllä. Ansku jatkaa sieltä. Kiitos. Janne johdatteli niin ihan siihen omiin ajatuksiin. Eli on mun mielestä vaikea sieltä löytää semmoista ihan yksittäistä konkreettista toimenpidettä mun mielestä, mutta se, että mun mielestä kaupungin pitäisi nostaa sitä yritys- ja asukasmyönteistä imagoa. Ja jos joku meille haluaa sijoittua, on se sitten yritys, on se sitten uusi kaupunkilainen, niin meiltä pitää löytyä niistä prosesseista sellaista joustavuutta, että me pystytään siihen reagoimaan nopeasti ennen kuin se kylmenee se asia. Että on se sitten kysymys kaavoituksesta tai vaikka vapaiden asuntojen tai tonttien esittelystä, niin mikä tahansa siinä on, niin meillä pitää olla sellainen nopea ja asiakaslähtöinen lähestymistapa. Kyllä. Sitten onko... Jannella on vielä vähän jatkettavaa. Niin, niin tästä vielä semmoinen mieleen pakko sanoa, että niin tämä kuntien yhteistyö tässä meidän lähikunnilla, eli tämä seutuyhteistyö, niin tässäkin näyttelee hyvin tärkeää roolia mielestäni niin, että kun tässä kuitenkin se työvoima ja muut liikkuu niin kuin kuntarajoista välittämättä, miten sattuu ja kaupoissa käydään ja muissa ihan... Eipä noi kuntalaiset juuri välitä niistä rajoista, mitkä siellä on, niin sillä lailla, että rakennuspuolikin ja nämä, niin muistettaisiin kaikkien kuntien kesken, että ei niin kuin sinänsä yritetä kilpailla keskenään, vaan yritetään yhdessä saada tänne koko alueelle sitä porukkaa. Samoja ongelmiahan meillä kaikilla naapurikunnillakin on. Artsi. Joo, toi on hyvä tuo Jannen. Siinä ei yhtään yrittäjän pakettiauton alla tai kuorma-auton tai minkä tahansa välineen alla tuo kuntaraja, niin se ei vaikuta yhtään mitään. Että markkinat on yhteiset ja jos vaan tänne saadaan niin naapurikuntaankin yrityksiä, niin myös se työvoima liikkuu hyvin. Tuossa oli hyviä. Mä mietin sitten vielä tähän päätöksentekoon, kun valtuustossa tehdään ja myös hallituksessa tehdään päätöksiä kunnan puolesta, niin pitäisi tämmöinen yrittäjyysselvitys melkein aina tehdä, että mitä se vaikuttaa tähän meidän yritystoimintaan, mutta myös siihen sisään muuttoonkin. Noi Anna-Liisa, Ansku otti hyvin sen, että millä tavalla me myös otetaan uudet ihmiset, vaikka jos haaveilee taloa ostaa Mänttä-Vilppulasta, että millä tavalla me saadaan prosesseihin ne mukaan. Eli tuo kaupungin asenne, yrittäjyysasenne ja ehkä se pointti voisi olla, mitä on kyllä paljon viety eteenpäin, eli se yrittäjäkasvatus niin vielä sinne oppilaitoksiin, lukion puolellekin ja yläasteellekin. Tämä yrittäjyys on yksi mahdollisuus. Kyllä. Jari. Joo, tähän ei hirveästi lisättävää ja toi mitä Janne aloitti, niin nämä työpaikat, koulutuspaikat, että ne kohtaisi toinen toisensa sitten jo. Monen kertaa edellisvastauksen hokemaan, niin muuntojoustavuus pitäisi olla kaupungilla ja se aktiivisuus markkinoida ja selvittää näiden yrittäjien tarpeita entistä enemmän. Ja sitten myöskin se, että pystytäänkö hankkimaan täällä jo toimiville esimerkiksi metallialan yrityksille, jotka on suurimmaksi osaksi alihankintaa, niin pystyykö heille joku yksin yrittäjä vielä tuomaan jotain lisäarvoa ja pystytäänkö tänne mahdollisesti hankkimaan ja haalimaan jotain yrityksiä, joille nämä tekee jo alihankintana. Meillä on kuitenkin hyvät
hyvä sijoittuminen täällä. Tästä on hyvät väylät, joita Artsi on paljon mainostanut, että väylät pitää olla kunnossa, niin tietoliikenneväylät, maantieväylät kuin raideliikenne. Niin nämä on nyt sellaisia asioita, mitä kyllä tietysti kaupungin virkamiesten, kehitysyhtiön ja sitten myöskin tietysti poliittisten päättäjien olisi hyvä pitää mielessä, että tänne saataisiin uutta vireätä toimintaa yrityspuolelle ja uusia asukkaita. Kyllä. Artsi. Joo, ja yksi pointti vielä tuohon, kun päätöksenteosta ja kaupungin hankinnoista, muun muassa julkiset hankinnat, niin meillä on hyvä, hieno uusi hankintalaki nyt ollut jonkun aikaa voimassa, niin tehdään semmoisia päätöksiä, että mihinkä, ja sillä, se mahdollistaa sellaiset päätökset, että me saadaan myös meidän kaupungin omat yrittäjät tai lähikunnan yrittäjät, niin myös mahtumaan pienyrittäjät niihin hankintoihin mukaan. Ne voidaan pilkkoa ja niistä voidaan tehdä neuvotteluja etukäteen, eli ottaa ihan reippaasti käyttöön, ei katsota pelkkää hintaa, vaan siinä on myös muita tosi hyviä kriteerejä, mikä mahdollistaa paikallisen yrittäjän tai naapurikuntien yrittäjän lähteä mukaan näihin kilpailuihin. Erittäin hyvä pointti, kyllä. Paljon tärkeitä asioita tuli tähänkin. Sitten kolmantena kysymyksenä erittäin tärkeä aihealue myös meidän kaupungissamme ja etenkin tällä hetkellä. Eli millaisena näet kolmannen sektorin, eli vapaaehtoisten, kuten yhdistysten tai seurojen merkityksen kaupungissamme? Jari. No, tilanteessa, missä Mänttä-Vilppula on neljä taajamaa, hyvinkin erilaisia taajamia, niin näen se erittäin tärkeänä sekä talkootyön yhdistysten puolesta että seurojen puolesta. Paljon halutaan, paljon vaaditaan. Yksi sun toinen meistä haluaa sitä, tätä ja tuota. Viime talvena oli paljon käsillä ja esillä nämä hiihtoladut ja sitten kun luntakin satoi jälleen kerran, että koska niitä sitten ajetaan ja kuka niitä ajaa, se ei tuntunut olevan selvä. Samoin sitten nämä kaukalot jäädytetään talvella tuolla, nurmikoita leikataan jalkapallokentit kesällä. Joskus se on liian pitkää se nurmi. Joskus ei kaukaloita ehditä jäädyttämään, koska ihmiset tekee sitä talkootyönä, niin tätä pitää niin kuin arvostaa, siihen pitäisi enemmän saada porukkaa mukaan. Nyt sitten Kolhossa kyläyhdistys teki laavun tuonne Loilanniemeen, hieno juttu, Leijonat, Hyvärisen Lammelle, hieno juttu, mutta vielä enemmän toivoisin täällä ainakin sekä sitten kyläyhdistykseltä ja yksittäisiltä ihmisiltä, meillä on hieno paikka, ja kun tuota kylää vähän siistittäisiin, tuota sitten laitettaisiin vähän likoa itteensä tuossa ja tehtäisiin asioita, saataisiin ehkä niitä penkkirivejä ja pöytiä tuonne rannoille niin, että siellä voisi sitten ottaa vaikka termarikahvit ja nauttia järvimaisemasta tai ihan vaistuskella muuten ja ulkoilla ja liikkua siellä. Ansku. Joo, kiitos. Kyllä mäkin näen hirveän tärkeänä tämän yhdistysten toiminnan Mänttä-Vilppulassa. Ja mun mielestä nämä yhdistykset ne on pystynyt toteuttamaan, mitä tässä nyt on seurannut. Esimerkiksi Kolhossa on tämä Loilanniemen laavu, Vilppulaa on tulossa kuntoportaita. Mänttässä on ollut omia hankkeita. Pohjois-Lahdella Jannellakin näkyy näkötornihanke siellä taustakuvana. Joo. Niin yleishyödyllisillä hankkeilla nämä yhdistykset on tehnyt ihan valtavasti sellaisia vetovoimatekijöitä meille tänne kuntaan, millä on niin kuin viihtyvyyttä ja annetaan niitä harrastusmahdollisuuksia kuntalaisille, mutta myös niille matkalaisille ja muille. Eli kyllä tämä kolmannen sektorin työ on todella tärkeää, mitä ne tekee. Ja tietysti toivoisin ja haluan, että kaupunki myös kiitoksen antaa näistä, että osa liippaa nyt suoraan kaupungin toimintoja, niin kuin esimerkiksi tämä latujen ajaminen, mistä Jari viittasi. Meillä on ollut Kolhossa tosi hienot ladut kyllä talven aikaa ja tainnut olla Pohjois-Lahdellakin. Ja näin, että nämä yhdistykset on tehnyt kyllä tosi hyvää työtä siinäkin, että nämä meille tärkeät lähiliikuntapaikat säilyy hyvässä kunnossa ja ympäri niin kuin Mänttä-Vilppulaa, että kyllä, ja toki siis tässä nyt tuli aika pitkälti tämmöisen yleishyödyllisten yhdistysten, kyläyhdistysten tai tämmöisen näkökulman, mutta et tokihan siinä kolmannessa sektorissa on paljon muunkinlaista toimintaa, ja mennään jopa tänne ihan puolellekin liipataan niistä, että tärkeitä ovat. Kyllä. Janne.
Jees, kiitos. Nappaan tämän tästä Artsi alta pois tämän jutun, niin se joutuu keksimään toisen. Niin. Semmoinen vielä tosiaan, mikä pitää näissä yhdistyksissä ja muissa toiminnoissa niin kuin huomioida, niin on se, että jos tuolla keskustoissa taajamissa, niin kaupunki ylläpitää ja hoitaa näitä kaupunkien työntekijöiden toimesta näitä tällaisia harrastuspaikkoja ja muita, niin täällä kylillä se on näiden yhdistysten ja muiden vastuulla ja talkootöillä ja vapaaehtoistöillä, että jos niin kuin alettaisiin miettimään hintalappua sille, että kaupunki ylläpitäisi nämä kaikki, niin se olisi niin kuin, se on murto-osa niin kuin siitä, mitä niin kuin nyt se maksaa, kun autetaan niitä yhdistyksiä ja tarjotaan niille jotain, kaupunki tulee vastaan avustusta ja muiden kautta, että saadaan niin kuin niissä kylissä se pyörimään, niin se on paljon, paljon halvempi vaihtoehto kuin se, että sitten siellä olisi oikeasti kaupungin työntekijät, kaupunki ylläpitämässä näitä juttuja, niin nehän, siitähän ei tulisi mitään ja ne kylät sieltä kuolisi pois ja, tai ainakin se toimeliaisuus siellä, niin kyllä se kannattaa aina muistaa se, kun niitä, varsinkin sitten kun siellä valtuustossa ja lautakunnissa näistä rahoista päätetään, niin miettii aina sitä, että sit jos nämä tehtäisiinkin toisella lailla ja nimenomaan taas päästään siihen, että pitää olla yhtä hyvät niin kuin, tai mahdollisimman hyvät mahdollisuudet ihmisillä olla sit siellä, että ei saa syrjiä niin paljon, vaikka asuu vähän syrjemmässä. Kyllä. Artsi. Joo, tuossa todellakin niin esimerkiksi Pohjansatio on hieno esimerkki siitä, että vanha kunnantalo on rempattu talkoilla ja vanha koulu samoin rempattu ja myös yläkolkin koulu, että meillä on sitten, voidaan pyörittää siellä kansalaisopiston piirejä ja kirjastoa, yritystoimintaa niin edelleen, päivähoitopaikkaa. Niin, eli sehän pohjautuu periaatteessa siihen meidän aktiiviin toimintaan siellä ja saatu palvelut pyörimään, mutta kolmas sektorihan on paljon sitten muutakin, kuin miettii esimerkiksi vaikka SPR Mäntässä ja Vilppulassa muuallakin, että työllisyyshankkeita pyöritetään, se tulee niin kuin vapaaehtoistyönä, niin kuin Ansku sanoi tuon soten ja terveydenhuollon puolin, siellä on paljon ja Jari mainitsi tuon urheilupuolen, että jos me urheilupuolellakin nuorisokasvatusta ja muuta, plus sitten vielä otan sen vanhusten hoivapuolellakin esimerkkinä, että jos nämä sanotaan vierailut ja kuntouttaminen ja tämän tyyppinen, mitä tehdään hyvin paljon. Eli jos tämä niin kuin kaikista jouduttaisiin maksaa rahaa tuntihintaa, niin ei se olisi mitenkään niin kuin mahdollista. Se, että aina kun Mänttä-Vilppulassakin on taloutta kuristettu, tai talous on ollut kurjassa kunnossa, mä käännän sen näin päin, talous on ollut kurjassa kunnossa ja sitten on leikattu, niin ensimmäisenä on ollut yksityistien rahat ja toisena on ollut yhdistysrahat. Niin kyllähän se on niin kuin huono suunta, että vielä niin kuin aktivoida vaan niin kuin tämmöistä vapaaehtoista. Ihan viimeisenä otan muun muassa sitten tämän sopimuspalokuntien toiminnan, mikä on pitkäjänteistä ollut ja se tehdään todella huokeasti suhteessa sitten, jos olisi palkkavoimat. Ja toki me tarvitaan molempia, mutta sitten tämä niin kuin täydentävät toinen toisiansa. Tämä täydentävyyskin on vielä yksi asia. Kyllä. Ja kyllä nämä on niin kuin ollut todella tärkeitä, etenkin tässä reuna-alueella, Kolhon VPK on mukana pitämässä ensivastetta. Ja sitten toisaalta niin kyllä Pohjaislahdella ja Kolhossa ollaan varmaan lumisina aamuina ensimmäisenä oltu hiihtämässä ennen kuin kaupungin työntekijät ovat edes ehtineet isompiin kyliin paikalle. Mutta Jarilla oli vielä siihen. Joo, tämä siis tosiaan Kolho Pohjaislahti varmaan oli viime talvena siitä onnellisesti asemassa, että ehti hiihtää. Ja siis iso kiitos näille ihmisille, jotka on yhdistystoiminnan tai muun toiminnan kautta ylläpitää tätä ja sitä kautta kaupunki sitten tukee näitä toimintoja rahallisesti. Toivomukseni oli se, että tämä ei sitten vaan kaatuisi niiden harvojen harteille tulevaisuudesta, enemmän ihmiset aktivoituisi ja sitä kautta voi tavata muita kaupunkilaisia tai taajamalaisia ja tutustua myöskin uudet ihmiset heihin, että ihan vaan reilusti ja rehdisti tervetuloa kaikki mukaan. Artsi. Joo, toi talkoo homma, niin se on hieno ainakin näillä
kylillä ja on näköjään nyt ollut aktiivisempaa myös kaupungillakin. Eli otetaan nyt vaikka nämä uudet kuntoportaat, mutta tämä on juuri mikä tuo Jari otti kannan, että mä muistan tämän meidän kylätalohankkeen, että siellä vanhat ukot kertoi niitä tarinoita ja nuoremmat kuulee korvat höröllä tai sellaistakin on tapahtunut ja hyviä kaskuja, vitsiä ja huumoria joukossa ja tavallaan sen perinteen jatkamista ja perinnetarinoiden jatkamista ja nyt kaikkia tässä rupeaa niitä kertomaan, mutta todella hauskaakin hommaa tämä talkoilukin. Kyllä, yhteen hiileen puhaltamalla Mänttä-Vilppulan elinvoima nousee. Siitä on jo kokemuksia ympäri kaupunkia. Kiitoksia kaikille ja kertokaa vielä loppuun sitten ehdokasnumeronne, jolla teitä voi äänestää ensi keskiviikkona, kun alkaa ennakkoäänestys ja jatkuu aina 2 viikon ajan ja sitten varsinainen vaalipäivä on 13.6. Janne lähti noutamaan ja nyt ei näy, nyt niin siinä näkyy. 53. Tämä on suomalaisella käsityöllä kierrätetyistä materiaaleista tehty keskustan logolla varustettu 53 kyltti. Joo, ja artsia voi äänestää, kun pistää 2-5 peräjälkeen, eli 5-5. No jos mä huudan täältä oman numeron, niin sitten ei ole onneksi ihan vielä ikä, mutta 50 sopivan pyöreän numeron. Tämä on 50. Ja Jarilla on helpot. Lappuun kun laittaa 4-5, niin se on helppoa siis. Ja kaikki ehdokkaamme eivät tänään olleet mukana, mutta heidät, kuten tänään mukana olleetkin, heidän vaalisivut ja esittelyvideot löydätte netistä osoitteesta www.keskustamanttavilppulassa.fi. Ja keskustelua luotsasin tänään minä, eli Väisen Sirpa. Muistakaa äänestää. Moi moi! Moikka. Moikka.